Voi helvetti. Ya viene el hotel. Ya viene el hotel, estaba hablando y Pilar. Por favor, ya. Calla. Calla. Por favor. No niin, onko sä valmis? En. Sit mennään. La convenciste salud como quiera. Stand straight up. There you Oh go. my god. Wow, dude. You're freaking tall too. What are you, like 6'6"? Ai perkele. Saatan. Ei hätää, kato. Me maksoin tästä. Kato nyt, Kirsikin pääsi perille. Kaikki meni hyvin. Niin. Niin. No niin, mutta ei kannata ¿Dónde pitää está mi oikeesti, cinco? sit missään Cinco niin guía. paljon. Casi Tää on estamos niin por upea algo. maisema. Tästäkin kun lähdetään, niin kattokaa tonne vasen, ei oikealle kun menette. Upeeta paikkaa, siis käsittämättömän upeeta maisemaa. Et harvoin ootte varmaan koskaan mennyt oikeesti viidakon yllä näin korkealle. Pelottaa siis ihan turvallista. perkeleesti. También hoy. Kohta päästä. Niin tapahtuu. Onko tää varmasti kiinni? Oo, mä voisin vielä kohta katsoa. Ah, ya va. Mándolo, va. Va. Okay, 2 steps forward. No niin, hyvä. Ai Eli saatana. sitten vaan pari askelta Okay, eteenpäin. sit down. Alas. Sit down. Feet completely up. Jalat ylös ja sitten Feet mennään. up. Wow! Ai vittu. Pelottaa muuten ihan perkeleesti. Ai vittu. Hengissä.